päätin kanssa tänään tulla keräämään näitä männynneulasia. Mä oon monta kertaa miettinyt, että miten näistä saisi tehtyä semmoista soodajuomaa, mitä tuolla ulkomaisissa ryhmissä välillä hirveästi hehkutetaan. Nyt mä päätin kokeilla. Tässä on nyt kerättyjä männynneulasia. Ja nyt kun mä määrää en oikeastaan tiedä, niin nyt mun tarvii vaan ryhtyä kokeilemaan sitä, että mikä on sopiva määrä. Miten tämä määrä maustaa sen yhden pullon. Tässä mulla on akavesiirappia. Sitten mulla on tämmönen pullo, missä on tämmönen niin sanottu vanhan ajan korkki. Sitten on tuolla sokeria. Sitten mä ajattelin laittaa mahlaa tänne, en vettä. Sitten tässä mulla on pestyt nämä neulaset. Nyt täällä on sitten täynnä männynneulasia tää mun lasipullo. Siellä on sokeria ja vähän akavesiirappia ja sitten on mahlaa. Sokeria laitoin tähän määrään 1 ruokalusikallisen ja 1,5 ruokalusikallista akavesiirappia. Ja nyt sitten vaan jäädään odottamaan noin 3 päiväksi, että mitä tässä tulee. Nyt tämä meidän männyneulasjuoma alkaa olla valmista. Mä kävin tän äsken jo avaamassa tuolla ja niin kuin näette, tässä on vaan puolessa välissä enää mahlaa tai nestettä. Ja maistoinkin tätä jo, eli tää oli oikeastaan aika hyvää. Mutta se, että tosiaan katsotaan vielä poksahtaako se. Ei enää poksaha. Se meni tonne keittiössä vähän pitkiä poikin, kun mä sitä avasin, että se kannattaa avata aika varoen. Mutta tuossa kun mä otan oikein lähikuvaa, niin siitä me nähdään, että siellä tapahtuu jotakin. Ja sitten se värikin, katsotaan minkä väristä sieltä tulee. Se on ihan tuommoista oikeastaan tuommoista sinin väristäkin. Kippis. Tää on tosi hyvä. Vau. Jännä makeus. Ja kumminkin semmonen metsän oloinen maku. Kannattaa kokeilla sunkin.